kanssaystävät. Mä kävin eilen kirjastossa. Ja jos olette kattonut aikaisempia vlogeja, niin oon varmaan jossain välissä maininnut, että mä vihaan lukemista. Mutta nyt mä oon kiinnostunut ihan hirveästi niin kuin siitä, miten suolisto vaikuttaa meissä kaikkeen ja hormonitoiminta sun muu. Niin mä kävin eilen sit lainaamassa muutaman kirjan niin kuin näihin liittyen. Ja mä aloitin sit eilen jo yhden. Se on tällainen Puhdas suolisto, tää on Alejandro Jungerin kirjoittama. Ja mä oon eilen jo lukenut noin 60 sivua illan aikana. Siis mä aloitin sen vasta joskus varmaan 6 aikaa sen kirjan. Ja siinä oli tauko ja mä kattin leffaa sun muuta. Ja sängys vielä illalla jatkoin lukemista. Niin ihan sairaan hyvä kirja jo tähän mennessä. Että tykkään. Ja näköjään jos aihe on tarpeeksi kiinnostava, niin jaksan lukea. Aamupalana tänään mulla on 2 gluteenitonta leipää, missä on 1/2 avokaado, sitten 2 kalkkunanakkia ja 2 kananmunaa. Ja tossa kun mä tein sitä aamupalaa, niin näytti niin isolta se annos, koska mä tein Tsenkille kans ja silloin sama setti. Toi meidän koira, mikä röhisee tuossa. Mun aamupala on aika lailla tällainen, tai sit mä syön niitä banaanilettuja. Ja tää ateria, mikä mulla tässä on, niin tää on aika mun semmonen favorite niin kuin ilta- ja aamupala, mistä tykkään ihan tosi paljon. Niin tänään aamupalaksi, toi on siis Dennis, mikä röhisee. Tänään aamupalaksi tätä. Ja sitten katsotaan, mitä syödään seuraavaksi. Mut tää on hyvä. Hyvä aamupala. Ja tää täyttää kauan. Mutta iso suositus tulee kirjalle. Ihan törkeä hyvä. Mä olin toi hetkistä Deniksen kanssa lenkillä Ruissalossa. Tuolla oli ihan kauhea ilma. Tuolla niin kun tuli lunta silleen ihan törkeen kovaa. Sivuviistossa. Mulla oli kauhea nälkä jo. Ja mä teen siis varmaan tänään lohtaperunoita ja sit ruusukaalei uunissa. Ja siinä sit vielä menee. Niin kun oli muitakin asioita täällä kanssa päin, niin kävin hakemassa yhden smoothien. Tää on Green Frog Jungle Juicesta. Ja mä oon aika nirso noitten vihersmoothieiden suhteen. Ja tää on tyyli ainut mitä mä pystyn juomaan kesällä yhdessä kahvilassa. Mä pystyin juomaan semmoista yhtä tosi hyvää tuolla Tampereella. Mä en oo ikinä maistanut niin hyvää vihersmoothieä. Mut tää tulee niinku kakkosena ja tää on tyyli aina, mitä mä pystyn juomaan, mitä saa niinku täältä, mitä on niinku maistanut. Niin tässä on mun tämmönen NS-välipala lounasvälipala. Kello on siis 1:30 nytte. Ja tää on niin ihana vihreä, ihana väristä. Ja nyt mä menen kotiin laittaa ruokaa ja sen semmoista. Näistä valmistuu meidän ruoka tänään. Perunoita, sitten kauhean kun tuli aivopieru. Mä en sano kerääkaali, mutta tämähän on ruusukaali. Sitten lohta ja sitten sieniä. Mua ei nyt näy. Mä yritin saada tän kameran silleen, että mut olisi näkynyt tässä samalla kun mä pilkon näitä perunoita, mutta siitä ei nyt tullu niinku yhtikäs mitään. Niin saatte nyt katsoa mua, kun mä kuorin perunoita ilman mun naamaa. Ja niin. Eilen oli aika kiva päivä niinku syömisten osalta ja meni ihan helposti. Mut sit illalla mä hain sushia itselleni ruuaks, kun en ollut syönyt siinä päivällistä tai mitään. Niin otin itselleni sushia. Se on tyyli ainut semmonen, mitä pystyn niinku edes syömään mistään. Tällä hetkellä niinku noutoruokana toki jotain varmaan niinku kiinalaista tai thaimaalaista, kunhan sit siinä ei olisi gluteenia ja mitään maitotuotteita, mutta sit sushista mä tiedän, että ei oo. Ja muutenkin se on niinku silleen suht terveellistä ja muutenkin tykkään siitä tosi paljon. Sit senkin osti itselleen niinku karkkia, irtokarkkeja siinä. Ja olin silleen, että vitsi kun itsekin sais. Ja olin vaan siis silleen ja mietin, että pitäiskö. Mut sitten en ottanut onneksi. Ja sit me tultiin kotiin. Niin se ei ollut, senkki söi niitä. Ja kun ne haisi niin hyvälle ja sit mäkin mietin, että pitäiskö ottaa yksi. Ja senkki oli, että eihän niinku anna mulle, kun hän tietää, että et sä nyt niinku saa ottaa. Ja sit sain mietittyä ja hetken siinä keräiltyä itteeni. Niin en ottanut yhtään. Ja sitten jälkeenpäin mulla oli tosi hyvä mieli siitä ja oli niinku tosi ylpeä itsestäni. Ja myös se sitten, että jos joku miettii, että miksi sä nyt niinku voi yhtä ottaa. Mutta kun mulla se ei jää siihen yhteen.
yhteen. Että sit mä otan toisen ja kolmannen ja neljännen ja niin edelleen. Ja sit seuraavan aamun on taas vatta kipeä. Ja just ehkä tässäkin on se, että minkä takia mä haluan olla niin ehdoton nyt niin kuin noitten kanssa, on se, että kun mulla menee nyt niin hyvin, mä oon kohta 2 viikkoa, tai no itse asiassa huomenna 2 viikkoa syönyt niin kuin maidottomasti ja gluteenittomasti, enkä mitään roskaruokaa, niin siis mulla ei ole vatsa ollut kertaakaan kipeä, ei niin kuin kertaakaan, ja normaalisti, siis se sattui joka päivä vähintään kerran, ja mulla meni aikaa siinä, että mä istuin vessassa monta tuntia, no en nyt monta tuntia, mut siis et en mä tiedä riittääks tunti päivässä siihen, että mä istun vessassa, mun vatta sattuu. Niin semmoista ei oo ollut nyt lainkaan, niin mä oon tosi onnellinen niinku siitä. Ja mä oon ennenkin tottakai syönyt niinku maidottomasti ja gluteenittomasti, mut mä en oo ikinä varmaan edes 2 viikkoa noudattunut sitä näin tarkkaan. Et nytkin kaupassa, jos mä ostan jotain, niin mä oikeesti luen ne tuoteselosteet, et sisältääkö se maitoa tai vehnää, sun muita juttuja. Et nyt mä oon niinku oikeesti noudattanut sitä tosi tarkkaan. Ja 2 viikon tulos on jo tää, niin voi vitsit, mä ootan innolla niinku tulevaa. Ja toivon, että saan pääni pidettyä niinku kasassa, et saan pysyttyä tässä. Ja ei se niinku, mä oon tosi onnellinen muutenkin siitä, että nyt mä oon ruvennut tekemään niinku itse paljon ruokaa ja kehittelee vähän reseptejä ja sen semmoista. Mikä on tosi kivaa. Ja niin kuin mä sanoin siinä yhdellä videolla, niin mä rakastan puhtaita raaka-aineita. Mulla tuli hyvä mieli, kun mä käytiin niin kuin ruokakaupassa ja meidän jääkaappi oli täynnä vihanneksia, kalaa, kanaa, marjoja. Ei niin kuin mitään semmoista ylimääräistä. Niin vitsi, mun tuli siitä hyvä fiilis. Että tämmösiä mietteitä. Nää menee hanan alle ja heitää uuniin. Mä teen noihin perunoihin aina yleensä semmosen öljymausteseoksen. Ja siihen tulee oliviöljyä, sit just niinku mausteita. Ja sit mä sekoitan sen ja heitän sitten sen näitten sekaan ja sekoitan. Ja sit vasta pellille. Välillä mä heitän ton huuhtelun jälkeen noi perunat tämmösen niinku keittiöpyyhkeen päälle ja kuivaan ne. Mut nyt mä en jaksa, mä oon laiskalla tuulella. Niin. Katsotaan miten... Joo, tehdään se öljyjuttu nyt vaan. No niin, nyt on ruoka valmis. Sanotaanko näin, että tämä ei näytä tässä niin hyvältä, mitä tämä niinku oikeasti tulee olemaan. Tai mitä tämä on. Mä ehkä söin pari perunaa tuosta jo. Mutta siis, mulla on tässä lohta. Siitä noin ruusukaalei, paistettui sieniin, perunaa. Ja sit mä tein vegaanisesta valkosipuliaiolista ja ketsupista tommosen sörsselin. Tai kastikkeen tohon. Mä otin täältä tämän kirjan taas ja rupeen lukee sitä. Muistaa juoda vettä paljon päivän aikana. Ja sit mulla on täällä vielä vähän tummaa suklaata, niin mä meinaan syödä tän pois. Mulla on kaupassa. Kuvata salaa, kun se ei uskalla kuvaa. Mulla on kaupassa. Ja mun täytyy varmaan oppia kuvaamaan kaupassa, koska I'm the influencer, ei kai. Mutta mulla on täällä terveysosastolla. Ja yeah, this is my favorite section. Paitsi, no ei kyllä, kun siellä on maitoa. I love it. Otetaanko linssisipsejä vielä kotiin? Joo. Mä oon tosi esimerkillinen tän maskin kaa. Onkohan flow-kahvi hyvää? Flow-kahvi. Mulla on chlorella kotona. Me käytiin tossa vielä äsken kaupassa hetki sitten. Ja mä ostin sieltä pärnöitä. Meillä on tämmöset ihanat kesto. Hedelmäpussit. Mä oon niistäkin ihan fiiliksissä. Tuolla kaupassakin mä otin noita hedelmiä tähän. Mä olin, että senkki, mä oon niin onnellinen näistä.
että en tiedä, onko mä tullut vanhaksi vai mikä mulla on hätänä, mutta ostin päärynöitä, limejä, omenoita ja sitten minttua ja me... Mitä? Me ostin siis oikeesti minttua. Mä rupesin katsoa tää minttoruukkuu. Tuossa lukee tilli. Mut tää on siis minttua kyllä. Mä en tiedä miksi tuossa lukee tilli. Ja mulla on siis naamassa tommoista kurkumahunaja sekoitusta. On lukenut jostain. Ja itse asiassa ennenkin käyttänyt tää kikkaa. Et kun niitä sekoittaa sitä laittaa epäpuhtauksien päälle, niin sit se niinku auttaa. Ja nää ainakin ihan luonnollisista aineista, niin let's test it. Mulla on tommosia vähän isompia epäpuhtauksia tulossa ja menossa, niin mä laitoin tota sit tohon. Ja tän voi antaa vaikuttaa yö yli, mä veikkaan, että mä pyyhin tän pois sit ennen kuin menen nukkumaan, koska tässä on sit se vaara, että tää voi hiukan värjätä, niin kannattaa olla tosi varovainen niin kuin sen kanssa. Siis tämä meidän hedelmäkori näyttää niin ihanalta, kun se on niin täynnä kaikki ihania värejä. Kuka siellä on? Hello? Tehdään pikku twisti tähän mun veteen. Laitetaan minttu ja sitruunaa siihen. Noi. Mä en tiedä, riittääks 3 lehteä. Siis mä oon vihannut vielä hetki sitten minttua, koska se on muistuttanut mua teiniajan järkyttävän makuisista mojitosta, mitä on ostanut ja juonut. Niin sen takia mä en ole oikein ollut mintun ystävä, mutta nyt jostain syystä mä oon niinku ruvennut tykkää siitä asiaa sika paljon. Mun mielestä se mintun maku on ihan törkeen hyvä. Tässä on mun iltapala. Eli tässä on tää perunaa, kalaa ja sit noita ruusukaalaa ja sit mitä itse ton suosin taas. Ja sit mä varmaan tossa mä katsotaan vähän leffaa, niin syön näitä. Joo, mä voisin tosta syömisestä vähän vielä pari sanaa ennen kuin mä lopettelen tätä videoa. Niin tosiaan tällä hetkellä syön maidottomasti ja gluteenittomasti. Ja just se, että mä opettelen ehkä siihen intuitiiviseen syömiseen. Ja se on niin kun nyt viimeisen parin viikon aikana ainakin sujunut mun mielestä niin tosi hyvin. Ja varmaan just se, että nytkin kun multakin mielellä dinssisipsejä, niin mieluummin mä ostan nyt niin niitä ja syön niitä hiukan. Kun sit se, että sit mä oon silleen, että joo, että en osta. Ja sit se mieliteko vaan niinku kerääntyy. Mä oon myös huomannut sen, että nyt kun syö silleen intuitiivisesti tai opettelee siihen, niin esim. Mullakin on niin, että sit kun mulla on nälkä, niin mä syön. Ja sit jos mä en jaksa, niin mä jätän. Ja just sama olisi niinku jossain linssisipsissä ja tummassa suklassa. Että mä en vedä kaikkea niinku kerralla, mikä on niinku mun mielestä tosi hyvä juttu. Että on niinku siinä mielessä onnistunut sen kaa. Ja mistä sit mun ruokavalio tällä hetkellä niinku pohjautuu tai mistä niin kuin aineista se perustuu, niin hedelmät, vihannekset, marjat, proteiinilähteet, just kana, kala, jotkut linssit, pavut. Jotkut pavut sopii mulle, kaikki ei, eikä vatsa hirveästi kestä niitä välillä. Ja sit just mä koitan kehitellä reseptejä itse, missä sais niin kuin hyviä safkoja tehtyä ja näin. Niin. Ja muutenkin mä oon nyt ruvennut viihtyä paljon enemmän keittiössä sillä tavalla, niin kuin, että kun on pakko keksiä itselleen jotain hyviä vaihtoehtoja, niin sit haluu nähdä niitä eteen vaivaa ja ostaa hyvät raaka-aineet myös niinku sitä varten. Mut mulla loppuu loma huomenna sunnuntai, ja huomenna menee aika lailla varmaan editoidessa ja koomaillessa ja vähän ehkä ahdistuneissa olotiloissa, koska loma loppuu. Mut ollut kyllä tosi kivat 2,5 viikkoa, ja mä oon saanut ihan hirveesti niinku aikaiseksi tän mun kanavan eteen ja niin kuin tulevaisuuden eteen, mitä kaikki on suunnitellut, niin kuin mitä haluan tehdä näin. Niin ollut kyllä niin kuin tuottoisa loma, vaikka olinkin kipeänä ja tosi kiva loma, saanut oikeasti levätä, nukkunut 11-12 tunnin yöuniin ja sen semmoista. Mutta tässä oli mun päivän syömiset. Ja nyt toki kun on viikonloppu, niin sit vähän noit linssisipsiä näin. Koitan olla kuitenkin syömättä niitä sit viikolla ihan hirveästi, etten söis niitä. Mut joo. Mä menen nyt kattoo leffaa, syömään, viettää Tsenkin kanssa aikaa. Ei ole lähdetty tänäänkään oikein näkemään. Niin mä raahaan itteen tonne sohvalle, sanon teille heipat. Ja kiitos, että katsoitte videon. Jos tykkäsitte videosta, muistakaa antaa peukku videolle. Mulla on vinopeukku. Ja muistakaa tulla kanavaille, jos sitä vielä tehnyt. Ja saa kommentoida, antaa palautetta, jakakaa kavereillekin mun kanavan olemassaoloa. Ja näin. Mut kiitos, että katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!